Europa, Estonia. Sicilia, Europa, Estonia. Estonia, this is Sicilia, Europe, replying on channel 16. Sicilia, Europa. Estonia, this is Sicilia, Europe, on channel 16. Sicilia, Europa, Viking, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, mayday. Sicilia, Europa, Estonia. Estonia, Sicilia, Europa. Are you calling mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on siellä? Sicilia, Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Sicilia, Europa. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Linen apun? Joo, Viking Line on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Ja voitko antaa komposition? Siis meillä meillä on blackout ja emme saa nyt... Mä en osaa sanoa sitä... Okei, selvä. Ryhdytään toimiin. Sicilia, Europa, Mariella.